Oikein hauskaa ja hyvää vappuaaton iltaa, hyvät heinolalaiset ja vappuperinteitä arvostavat. Tämän Heinolan virallisen vapun avasi näin Heinolan musiikin ystävät, josta heille kiitokset. Mun nimi on Matti Kirves. Mulla ei oikeastaan muuta napanuoraa tähän tapahtumaan ole kuin se, että olen täällä ollut aika monta kertaa katsomassa, kun toiset ovat tätä seremoniaa hoitaneet. Mutta tänä vuonna kävi sillä lailla vähän yllättäen, että tätä seremoniaa kysyin kulttuuritoimistolta, että onhan se tänä vuonna pari viikkoa sitten. Ja hän sanoi, että kyllä on, kyllä on. Puhelusta meni vartti, niin tuli takaisin soitto, jossa sanottiin, että on, mutta se järjestää Heinola-seuraamassa, että hetkinen. Mutta tässä me nyt ollaan. 11 kertaa Jyränkäkuoro on tämän seremonian hoitanut, lakittanut uunon ja valinnut vuoden uunon. Tämä 12 kerta on siis meille tullut vähän niin kuin faksit entiselle poliitikolle pyytämättä ja ennalta arvaamatta. Mutta yhteistyössä me tätä olemme rakentaneet musiikin ystävien ja Heinolan kulttuuritoimiston kanssa. Mitä ensi vuotua tullessa ja siitä eteenpäin sen aika näyttää, tämä vuosi mennään nyt tällä lailla. Toivottavasti löytyy joku musiikin taustaa omaava yhteisö, joka ottaa tämän 12-vuotisen perinteen sitten jatkaakseen. No, tänään luin lehdestä, siellä kerrottiin, että Haavisamanda menee remonttiin, ei tästä vapusta johtuen, vaan aikaisemmista vapuista ja jääkiekkokultajuhlista. Ei varmaan Ville Valkreen tiennyt, kun veisti tai muotoili Haavisamandaa tai Essi Rehnvall muotoillessaan tätä Uuno Kailaan muotokuvaa, että mikä yhteys ja napanuora heidän teoksillaan ja vapulla on. No näinhän se kirkastuu.
Vuonna 1949, kun tämä patsas tänne pystytettiin, silloinhan oli arvovaltainen tilaisuus, avajaistilaisuus, ja siinä puhujana oli professori Martti Haavio, joka oli Uuno Kailaan tulenkantajaveliä sieltä 20-luvulta. Kailaasta en kuitenkaan halua kauhean syvällisesti tässä puhua. Totean vaan, että hän syntyi Heinolassa, kävi keskikoulunsa ja lukionsa täällä Heinolassa. Nyt täytyy omaa rintaa röyhistää ja rakentaa onttoa ja onnetonta napanuoraa. Mä nimittäin kävin sitten 50-luvulla samaa koulua, kun aloitin kansakoulun oppitieopin ja ohdakkeisen polun tuossa kirkon vieressä, missä nyt on se parkkipaikka, tyhjä parkkipaikka. Ja mutta mikä oikeastaan minusta koko Kailaan tarinassa on mielenkiintoisinta on se, että hän aloitti julkaistujen ja painettujen runojen kirjoittamisen jo täällä kouluaikana. Seminaari on aika lailla pitänyt tätä Uuno Kailaan perintöä monistakin syistä, eikä vähiten siksi, että ollaan tässä saman puiston yhteydessä. Ja he on tätä Uuno Kailasta monin tavoin ylläpitäneet, ja silmiini ja käsiini sattu 60-luvulta yhden seminaarin opiskelijan Jukka Hovilan kirjoitus, jolla hän oli voittanut tällaisen seminaarilaisten kirjoituskilpailun eräänä 60-luvun vuotena. Ja sain häneltä, juttelin hänen kanssaan tässä hiljan, ja sain häneltä luvan kertoa muutaman lauseen tästä jutusta. Tämä on ainoastaan loppuosa hänen kirjoituksestaan. Oli se isku ja pettymys se retki, tarkoitti sitä Aunuksen retkeä. Mutta Uuno pani toimeksi, kun pääsi kotiin. Kirjoitti 10 vuotta. Kai se kirjoitti yötä päivää. Ei sitä muuten raavasmies niin pian lopu. Tai olihan sillä se tuperkkeli. Mutta ei se tauti Uunolta hengenvoimia vienyt. Se vaan kulutti muuten ja yllytti miestä yrittäen. Uuno kulutti hengenvoimiaan samaa vauhtia kuin tauti fyysisiä voimia. Ei mennyt mitään hukkaan. Piti elää ihmisikä 33 vuodessa. Ja Uunolta se kyllä kävi. Tuli varmasti mitta täyteen. Ne on hyviä ne runot. On asiaa ja loppu sun muita sointuja ja rytmiä. Eikä Uuno mene pois muodista. Uunolla on aina jotain sanottu. Kiitos ja olkaa tervetulleita. Seuraavaksi siirrymme tähän arvokkaaseen osaan, eli Uunon lakitukseen. Kun annoit luvan tähän lakitukseen, niin uskoit ehkä, että tämä on ainutkertainen tehtävä, mutta jos tämä sujuu niin mallikkaasti, niin tulkoon tästä sinullekin sitten perinne. Siihen toiseen osioon tästä illasta. En tiedä, mitä ajattelette, että miksi 11 heinolalaista on valittu vuoden uunoksi ja tänä vuonna 12. No, lähteethän tietää kertoa, että valinnan kriteereinä ovat, että tämä henkilö, hän on kulttuurelli. Se on lähtökohta. Hän on Heinolaa ja heinolalaisuutta virkistävä henkilö tai taso. Ja hän on tuonut musiikkiin liittyvillä toimilla näkyvyyttä ja positiivista pöhinää. Ennen kuin alan henkilöä esittämään, niin mä haluaisin pyytää Johanna Hopeasaaren tähän kanssani tätä arvokasta toimitusta tekemään. Johanna edustaa tässä nyt 11 Jyränkökuoron järjestämää tilaisuutta. Ja tältä osin viimeistään, että aplodeja Johannalle! Mm.
Jyränkökuoron puolesta kiitän, että Heinola-seura, musiikin ystävät ja kulttuuritoimi ovat ottaneet kopin tästä tapahtumasta ja jatkaneet perinteikästä uunon lakitusta ja vuoden uunon julistusta. Katsotaan, kuka se tänä vuonna on. Kyllähän onneksi tuolla näkyy olevan. Uunohan on paitsi saanut mainetta ja kunniaa, hän on saanut myöskin ansaitun ja kadehtitun T-paidan, joita on jaettu tähän mennessä 11, nyt 12, sekä kunniakirjan tästä. Vuoden Uuno on Paavo Hako. Miltä tämä nyt tuntuu noin yhtäkkiä? No urheilutermein tein parhaani. No totta kai se tuntuu hyvältä, jos 40 vuotta on musiikkia tehnyt siellä sun täällä koulussa ja bändeissä ja projekteissa ja tällä hetkellä sitten tuossa Jyränkylässä musiikinopettajana. Totta kai se lämmittää, että se työ näkyy ja on, mutta eihän tätä yksin tehdä, että tekää sinäkään yksin ole tätä tapahtumaa järjestänyt. Siellä on aina sitten taustalla kuitenkin muita, että lämmittää ja tuntuu tosi hyvältä. Ja yhden noston aion tähän nyt ottaa. Mä nyt tästä toki ehkä vähän tiesin etukäteen. Osasin valmistautua, että 2009 oli Uunon lakitus, oliko se 2010 sitten ensimmäinen Uuno valittu. Mutta 2005 tapahtui jotain. Silloin Maija Vähätalolainen lähti pois tuonne korkeuksiin. Ja sanoisin ehkä niin, että jos Maija olisi silloin elänyt, niin ehkä olisi ollut se ensimmäinen Uuno. Maijalle aplodit. Ilman Maijaa aika moni heinolalainen musiikin parissa oleva, niin ei olisi ehkä sitä, mitä on. Puhutakoon vaikka, että Uuno, joka on joskus saanut Maijalta jotain, kun mä lasken 3. 1, 2, 3. Uuno! Aika paljon uunoja tuli. Ja minäkään en tässä seisois, ellei Maija olisi mua 80-luvun alussa pyytänyt sijaistamaan koulussa musiikinopettajan tehtäviä. Ja huomasin, että tämähän onkin mun juttu. Ja sitten polut meni, miten polut kulki, ja tänä päivänä ollaan tässä. Ja mitä tapahtuu tämän jälkeen? Työt jatkuu. Tänä kesänä mahdollisuus kuulla, jos nyt haluaa minua välttämättä nähdä, niin rockibändin kanssa ja sitten täällä kaupungissa, ja se on oikein ahkera, niin voi nähdä aika monta kertaa vielä, mutta en kerro sen enemmän. Eino-Leino-bändin kanssa ollaan runoviikolla tuolla eräässä anniskeluravintolassa Kallion Mikon runoja tukemassa soiton kanssa, että lupaan uunoilla tästä eteenkin päin. Hienoa, kiitoksia. Paavo, jo kerroit aika paljon siitä, minkä takia olet juuri siinä. Tiivistäisin se kahteen asiaan. Toisaalta, että sä oot nuorissa ja lapsissa herättänyt heidän kiinnostuksensa musiikkiin. Ja sitten olet jatkanut sitä aikuisissa ihmisissä, jotka ei jostain syystä ole saanut sitä taitoa jalostumaan, niin olet auttanut heitä siinäkin. Mutta yksi hauska asia. Ihmisiltä monesti kysytään, että jos joutuisit autiolle saarelle, niin mitä ottaisit mukaan? No mä en Paavolta tätä kysy, koska Paavo on tämän jo lausunut useampia vuosia sitten. Hän ei veisi sinne rockia, vaan Beatlesia, Debussyitä ja jatsia. Mulla on hyvät lähteet. Että kiitos Paavo ja ole ylpeä tästä tittelistä, jonka heinolalaiset on sinulle antanut. Ja tässä on tämä T-paita vielä. Voit laittaa sen vaikka takkisi päälle. Tässä on kasvuvaraa. Olen tyytyväinen. Järjestäjät on tyytyväisiä. Toivottavasti yleisö on tyytyväinen ja nimetty Uuno myöskin. Oikein hauskaa vapun jatkoa. Soitto jatkuu.
Thank you.